Minkälainen on paras vapahtaja? Paras vapahtaja ei häpeä kutsua meitä veljikseen ja sisarikseen. Tästä hebrealaiskirja opettaa meille toisessa luvussa tällä tavalla. Hebrealaiskirja luku 2, jakeessa 11. Pyhittäjällä ja pyhitettävillä on kaikilla sama isä, siksi ei pyhittäjä häpeäkään kutsua näitä veljikseen. Tässä pyhittäjä tarkoittaa siis Jeesusta. Se on oikeastaan edellä tavalla melkein kuin synonyymi sanalle vapahtaja. Jos oikein teologisesti ruvetaan hiuksia halkomaan, niin se on vähän eri näkökulma asiaa, mutta noin suurin piirtein synonyymi. Ja ne pyhitettävät olemme sitten me, jotka tarvitsemme pyhitystä. Ja nyt siis pyhittäjä, paras vapahtaja Jeesus, ei häpeä kutsua meitä veljikseen ja sisarikseen. Se on muuten käsittämätön juttu, kun ajattelee, minkälaista tekoa me olemme ja minkälaisia tekoja me teemme ja miten surkeita me olemme. Ja sitten Jumalan poika, täydellinen ja pyhä, sanoo, sinä olet minun veljeni, sinä olet minun sisareni. Aivan upea juttu. Edelleen. Paras vapahtaja ei etsi omaansa. Paras vapahtaja ei siis ole itsekäs. Eräs upeimmista Uuden testamentin hymneistä, meillä on muutamia tällaisia hymnejä ennen kaikkea Paavalin kirjeissä. Eräs upeimmista on Filippiläiskirjeen toisessa luvussa. Ja siellä kuvataan Kristusta tällä tavalla. Olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Sitten tulee tämä hymni. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sitten hymni vielä jatkuu ja kuvataan Jeesuksen korottamista yli kaiken ja vielä sitäkin, kun hän kerran tulee takaisin. Mutta tuo hymnin alkuosa, joka kuvaa Jeesuksen alennustietä, kertoo juuri siitä, mitä on parhaan vapahtajan rakkaus. Se on sellaista, joka on valmis luopumaan omista oikeuksistaan. Jumalan poika on valmis luopumaan jumalallisesta kunniastaan, koska hän haluaa olla meidän vapahtajamme. Jotta hän voi olla sitä, hänen täytyy ottaa orjan muoto ja hänen täytyy tulla ja kuolla ristillä meidän puolestamme.